Terve, se olisi Juso täällä taas, ja tänään me puhutaan miehestä, jota kutsutaan Suomen Andrew Tateiksi. Miehestä, joka pääsi sen naisvihamielisistä tittoteista uutisiin, eli Stagalasta. Meitsi sanoisi, että hypätään suoraan vaan syvään päätyyn, ja aloitetaan tästä TikTokista, mistä tää herra pääsi uutisiin. Ja josta tuli työnantajallekin tosi paljon vihasta palautetta. Eli Mr. Muskle, kodin putkimies viemärin avaaja, on ollut töissä turvallisuusalan päällikkönä. Ja ilmeisesti kovan huomion tarpeen takia postaillut tämmösiä TikTokkeja, mistä on tosi vaikea ottaa selvää, onko kyseessä jonkinlainen hienostunut baitti vai vammaisen vakavamielinen kannanotto. No mä vaan näytän tän TikTokin, niin te ymmärrätte. Jos puhutaan raiskaamisesta suoraan, niin te naisethan ootte sen itsellenne aiheuttanut. Sä et voi uhriutua, jos sun omat tyhmät valinnat on ajanut sut siihen tilanteeseen. Mitä sä oikein oletit? Niin kun automaattisesti mä vaan olettaisin, että tää äijä beittaa teitä kaikkia. Niin kun mitä vittua se meinaa naisten omilla valinnoilla? Sitä, että ne meni ulos liian myöhään? Sitä, että ne meni vahingossa taksiin, mitä ajaa väärä ihminen? Et jos toi äijä millään viittis perustella, että miten se on naisten oma syy, niin mä olisin tosi kiinnostunut asiasta, ja sit mä haluaisin kanssa tietää, että onko se kanssa miesten oma syy, jos ne raiskataan. No, kuten voitte kuvitella, ihmiset suuttu tästä, varsinkin kun kyse on TikTokista, ja ne sitten selvitti, että kuka tää äijä on ja missä se on töissä. Joka tietysti aiheutti sen, että se yritys, missä tää kyseinen äijä oli töissä, sai tosi paljon negatiivista palautetta sähköpostilla, sosiaalisessa mediassa ja huonoilla Google-arvosteluilla. Mun mielestä se on ehkä ihan ok ilmoittaa työnantajalle, että mitä Mr. Muskle on postannut sosiaaliseen median ainakin tässä tapauksessa, koska sitä oikeesti saattaa kyseinen asia kiinnostaa, mutta tossa tulee ikävänä sivuvaikutuksena se, että muut yrityksen työntekijät, joilla ei oo osaa eikä arpaa tähän koko asiaan, saattaa kärsiä ton seurauksena. Ja putkimies viemärin avaajan reaktio asiaan on vaan tää. Koko Suomi tietää, kuka vittu mä oon. Eka, joka nousi täällä parrasvaloon. Niinku vittuuko sä virnuilet siinä sen artikkelin eessä? Onks tää niinku joku ylpeyden aihe sulle? Tai no tottakai se on, koska nyt ihmiset kiinnittää siihen enemmän huomiota. Niinku mä en fyysisesti voi uskoa, että tää ihminen on oikeesti tätä mieltä. Sen on pakko olla vaan niinku tosi huomion halunen. Niinku kattokaa tätäkin videota. Joo, se on ihan vitusti ton naisen syy, jos joku lähtee hullun kiilto silmissä vaan jahtaan sitä ulkona. Mitä tää nainen teki väärin, niinku oliks sillä liian lyhytvartiset sukat jalassa vai mikä tässä oli se pointti? Mutta, eiköhän tässäkin TikTokissa toi nainen on vaan maksettu näyttelijä, koska musta tuntuu, että tää äijä ei olisi enää vapaalla ajalla, jos se jahtais naisia tuolla yön pimeydessä. Tai ehkä olisi, koska mä asutaan kuitenkin Suomessa. Niinku ette te voi väittää, etteikö tää olisi vaan semmonen rakebeitti, niinku kuunnelkaa tätä. Toksisen feminiinisyyden ansiosta. Naisia ei saa syyllistää moraalittomista teoista, eikä niiden tarvitse kantaa vastuut niistä. Oletuksen on, että niitä pitäisi kohdella kuin prinsessaa kaikesta huolimatta. Et sä voi väittää mulle, että tää äijä ei olisi kuullut kertaakaan sen elämässä, että joku nainen olisi tehnyt jotain moraalitonta ja sitten joutunut kärsimään siitä. Niinku noin käy kirjaimellisesti ihan koko ajan. Mutta älkää lapset huoliko, koska me eletään hyvinvointivaltiossa, jos miehen rooli tyrpii, niin sä voit ruveta naiseksi. Niin meidän sankarimmekin teki. Nyt musta tuli virallisten nainen, koska tässä maassa ei kannata olla mies. Joten jatkos kaikki viha mua kohtaa. On misokyniaa. Mä toivon, että Stagala nyt muistaa, että kaikki paha, mitä sille tapahtuu, on sitten sen oma syy, koska sehän on nyt nainen. Tuntuuko susta nyt siltä, että sua ei voi syyttää enää mistään, kun sä oot virallisesti papereilla nainen? Tuntuuko siltä, että sun teoilla ei ole enää seuraamuksia? Mä haluaisin kanssa tarkentaa, että misogynia on sitä, kun sä vihaat naisia sen takia, että ne on naisia, eikä sitä, että ihmiset vihaa sua sun vammaisten beitti TikTokien takia. Mutta viimeistään tän videon pitäisi todistaa, että tää äijä vaan beitti. Tää on ihan uskomatonta, miten estrogeeniseksi tää touhu on mennyt. Mä tein kaikkeni. Mä kävin kiltisti töissä. Mä yritin olla peta. Söin soijaa. Ja katoin euroviisuja. Ja arvatkaa mitä? Mä vielä kokeilin sitä outieta. Pari otteeseen! Niinku eiks toi ole kirjaimellisesti, mitä joku putouksen sketsihaamo sanois? Niinku mä voisin ihan hyvin kuvitella, että munamies astuu lavalle ja selittää siitä, miten se koitti olla beta. Se söi soijaa ja katto euroviisuja. Koko mun elämän nää naarat on yrittänyt kontrolloida mua. Ja jos ne on onnistunut mun kohdalla, niin ne on myös onnistunut teidän kohdalla. Mä kyllä kehtaisin väittää, että se on sun henkilökohtainen ongelma, jos sä et aseta rajoja ja annat jonkun naisen ohjalla sun elämää silleen, että se sua haittaa.
haittaa. Aika beta homma tehdä noin maskuliiniselta mieheltä. Onkohan tää nyt niitä soijan sivuvaikutuksia? Siis rehellisesti brain-issue ja skill-issue. Ja miksi nämä asiat on tälleen? No kerro meille, miksi sinä söit soijaa ja katsoit euroviisuja? Koska me ollaan annettu tän tapahtuu. Me kaikki. Niin rakas katsoja siellä ruudun toisella puolella. Miksi sä annoit Stakalan kattoo niitä euroviisuja? Häh? Miksi sä annoit naisten pompotella sitä? Tää on sun vika. Kuka ei enää arvosta miehiä? Ja suuri osa teistä tyytyy paskaa. Ja jos teillä ei ole rahaa eikä statusta, niin jopa maksulliset kohtelee teet huonosti. Mä en tiedä tosta, mutta mä oon ainakin kuullut, että tsekkiläinen huora kohtelee miestä kuin kuningasta. Kaikki tietää, että mä puhun totta. No niin, käsi ylös kaikki siellä yleisössä, jotka tiesi, että tää on totta. Onpa outoa, mä en näe kauhean montaa kättä mun luokkahuoneessa. Mä toivoisin, että kaikki, jotka tän ties, menis parijonoon. Eiku hetkinen, eihän me saada parijonoa, kun siellä on vaan Stagala. Ja mä oon ainut, joka pystyy ja uskaltaa sanoa nämä asiat niin kuin ne oikeesti on. Kuten te tiedätte. Ja trust me, kun mä sanon, tää jää tähän. Ok, miten kelasit konkreettisesti muuttaa tätä asiaa? Tekemällä lisää beitti-tiktokkeja. Say you like kids without saying you like kids. Mieti miltä tuntuisi olla tuolla juomajonossa, kun Mr. Muscle tulee Wifebeaterissa huutamaan tämmöstä. Keskellä kirkasta päivää. Sit mä en oikeesti niinku tajunnut tätä, että voiko joku kommenteissa selittää mulle miten naiset valehtelee kivasta, numerosta 10, riisistä ja lehmistä. Mä nyt en ainakaan ihan heti keksi, että kukaan nainen olisi valehdellut mulle, että riisi on kypsää kun se ei ole. Mutta yksi nainen kyllä selitti mulle ihan täysin tosissaan, että lehmien maidossa on heroiinia, koska lehmille annetaan bentsoja koko ajan. Tää suklaa on mun juttu. Mä nauroin tälle ihan vitusti, koska mulla tulee tosta mieleen vaan se video, missä lauletaan, että ei voi pistää suklaaseen. Te tiedätte just mitä videoa mä tarkoitan, koska kaikki on nähnyt sen. Teistä suomalaisista naisista ei oo mihinkään. Ulkomaalaiset naiset on teet kaikes parempia ja vitusti hedelmällisempi. Tää baitti olisi paljon parempi, jos Mr. Stagala voisi selittää, että miten ne kaikki ulkomaalaiset naiset on parempia kuin kaikki suomalaiset naiset. Ja sit mä niinku haluisin kans jotain statseja tosta hedelmällisyydestä. Sit tän pitkän ja raskaan videon jälkeen me otetaan vielä käsittelyyn yksi joko vammaisen rehellinen kannanotto tai sitten paska baitti. Nainen, joka ei halua lapsia, on käyttökelvoton. Tähän mä haluaisin kanssa jotain perusteluja, että miten se on käyttökelvoton ja mihin sä ylipäätänsä haluaisit käyttää sitä. No varmaan niiden lasten tekemiseen, mutta kyllä ne naiset nyt jotain muutakin osaa. Et ei se niinku siitä kuitenkaan turhaa ihmistä tee. Ja muutenkin ehkä vähän paska termi toi, että sä haluat käyttää naisia, että niillä pitäisi olla joku käyttötarkoitus. Nyt me päästään syvälliseen loppuanalyysiin tästä sketsihahmosta ja se menee näin. Helpoin tapa tulla kuuluisaksi sosiaalisesti mediassa on suututtaa ihmisiä. Siksi mäkin puhun tästä, koska se auttaa mua, kun te suututte Stagalalle tämän mun videon seurauksena. Jos te haluatte, että tämmöiset ihmiset ei menesty sosiaalisessa mediassa, niin yrittäkää parhaanne mukaan olla katsomatta niitä. Älkää jakako niitä kavereille, älkää postakko niitä Reddittiin, älkää jättäkö vihaisia kommentteja, vaan scrollaatte ohi. Me yhdessä voitais tehdä internetistä vähemmän negatiivinen paikka. Mutta se tuskin tulee tapahtumaan, koska kaikki ihmiset rakastaa valittaa. Niinku kyllä mä tiedän, koska tämähän on mun työ. Ja sit mun mielestä ei kanssa ole hyväksyttävää, että Stagala doksattiin. Siis ihan sama kuinka radikaaleja sen mielipiteet on. Mutta tosiaan, koska mun kanava pyörii tämmösten aihealueiden ympärillä, niin mulle ei oo kauheesti mitään kivoja sponsoreita. Joten, jos sä haluaisit tukea mun kanavaa rahallisesti, niin suuntaa osoitteeseen jusunbalsit.com. Meillä on siellä nää uudet kissatyttötarrat myynnissä. Huomioikaa, että mulle ei ole näitä tarroja vielä, niitä vasta tehdään, joten siinä saattaa mennä 2-3 viikkoa ennen kuin ne saapuu sun postilaatikkoon. Lisäksi mä pistän nää 4 viimeistä huumesodan veteraanitarraa myyntiin, jotka mun kaverin piti tulla hakeen multa, mutta se ei ikinä tullut ostaa niitä multa, joten nopein saa ne nyt sitten tuolta nettikaupasta ostettua. Ja sen jälkeen niitä ei todennäköisesti paineta enää ikinä. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää. Se on Jusu, kiitos ja moi ja silleen. Hei hei. Hei hei. Hei hei.